Mikä muista Koslaa? Sä oot tullut katsastaa. Hiivakkia, minkä muista? Joo! Ei meillä. Onko hyvässä kunnossa? Onko sä tehnyt sille jotakin etukäteen? Me kuultiin nyt vasta, että auto pitää katsastaa. Meillä on ollut 86 vuodesta asti Suomeen ikänä katsastettu. Poliisit sanoo, että pitää katsastaa. Kuultiin nyt. Sanoo mieltä, siinä on asiallinen jätkä. Saat karamelli. Sieltä niitä rettereitä nyt tulee pihalle. Minkämoinen vikalista tuli? Ei maahan. Tiedätkö, on tuo vanhanmallinen kepse, että nostatko housuja vai lastitko persettä vai? Tuossa on nyt sulle karamellia ja tuossa on tommonen Paalimaron kesäkumikin, kun ei tiedä mitä yllätyksiä. Hei, ole hyvä. Mennäänkö me katsoa mitä meille sanotaan? Oli tuon rouvonsa katsastukseen. Voi että. Joo, siellä on yksi ämmäkin näköinen. Kyllä sun kelpaa, kun se saat olla tää miesten kanssa. Vähän sun tästä. Me tultiin katsastaan Orionia. Joo, onko teillä rekisteri otettu? Ei meillä semmoista oo. Ei oo otettu. Ei, mikä semmonen on? No nyt nähdään tuossa auton, varmaan se rekisteritunnus. Joo, katsastaan. Sä nyt sen tastaneet. Ei mä syö mitään lappua Mutta kun tarvitse. meille nyt vasta selvisi, että auto pitää katsastaa, se on nyt meillä ollut jo montako kymmentä vuotta. On 28 vuotta ollut, se on 86 astettu. Joo, mä otan tästä vähän noita piparoita, kun mä kattelin. Juu, otetaanko siitä juhannukseksi? Ja. Herra jättää vapaa. Niitä kato, meillä on niin Jeesuksesti kärkäsiä tossa. Joo. Ja näillä saadaan sitten Näillä ihan tarpeeseen. Onko sulla näin komiat hampaat? Hyvältä. Voidaan nyt on näyttää. Sulla on varmaan vie omat. Joo. Oi ja. Mä kyllä ton ikäisellä yleensä on jo tekohampaat, mutta Tehdään siitä näyttää. niin näetkö nyt sen rekisterinomen tuosta? En mä ihan tästä taida nähdä. No sen verran varmaan jaksaa nousta palkkajuokseen. Se on EHR 377. Moro! Muisteltu. Mitä Salli? Mitäs tässä huonoimmat vaatteet päällä heti otetaan melkein lehteen? Ja mulla on parhaimmat. No niin, Kuinka sä tommosis vetuistut katsastusasemalle? Ei se pakko on olla. Voi että. Tässä vähän tätä vitamiinia. Voisin hiukan ottaa pieni. Moro! Näillähän on Ihanaa! No niin. Voi että mä rakastan tätä jätkeä. Tää on niin ihana. Mutta komea kyllä on. On ihastuttava. Ja olisi tarvinnut kyllä enempää katsastaa, kun täällä on näin hyvännäköisiä miehiä. Mutta mistä sä tietää, että mitä katsastaa täytyy käydä? Helppoa, kun Jonne sauki. Niin. Onko kauheasti jonoa? Kato, meistä kauaa kelitä. Odottaako ollaan lähdössä Se on ymmärrettävä, se on ymmärrettävä. Voitin lähdössä Nummijärvelle juhannusta viettää. Niin hei, tästä lukee, että jäätelö ole hyvä. Tästä saadaan ottaa sitten, kun lähdetään. Mitä muuten kello on, kun mun on tuo pusiväki ottamassa? Ei sun halpa tuo vaikka miksi. Olipa mukava. Mä en ymmärtää, että tää näillä Mikä päivä nyt on? on nyt torstai, kun toripäiväkin on. Joo. Mä oon ottanut jo pyhään asti kaikki kusilääkkeet. Älä Jeesus auta. No tää voi varmaan... Ilmankos niin kusesta on? Tää voi sitten varmaan henkilökunnan vessassa käydä. No niin. Löydätkö sieltä koneelta nyt mitään? Joo, löydettiin kyllä. Takana Saima pitäis lukea. Joo. Juu. Ja tähän tulee tää katsastuksen hintaa 65 €. Me ollaan ajateltu, että me maksetaan luonnos noille. Jaha. Se on se soittu sen Mäkeläläijän kanssa. Tuon rissiluteen kanssa, mikä seisoo tuolla. Paikkalle pitää antaa, tai se on niin näköinen, että sille pitää antaa joku. No, Kyllä Mäkelälle sanoo, että piti maksaa luonnos. niin se kyllä sovittu oli. Täällä on vanha kännykkä ja sitten täällä on hilja. Tässä on mun koko eläkkeeni. Mitä sä nyt sanoit? Joo, nyt on vanha märkänä tällä hetkellä. Se ei ole vissiin ollut. Voi, nyt tulee liikaa jo. Oli eläkepäivä. Oli. Jaa, paljonko se täyttikin? Mä taisin ottaa pikkasen, että siellä tulee vielä takaisin. Joo, vielä takaisin. Tulee vielä takaisin. Mitä hätää? Saadaan vielä viinakaupastakin joku juhannuspullo. No, niin antaa tuo Anna vielä takaisin. Vaattoi. Otetaan vielä 3 kiloa.
se on? 35. Ei se niin kamala olekaan, kun mä vaan on. Ei. Onpa hyvä homma. Mitäs niitä käydään vähän hoputtamaan? Oi oikein, nytkin se halli on ihan tyhjä itse. Nyt käydään ketään. Ja niin mukamas kiirus on. Oi je. Mitenä kun nämä ämmien laukut on aina niin täynnä tavaroita? Mä pistän tosta pikkusen tota Hajuvettä. hajuvettä, kun... Mä lähden tästä katso. Herran, pitää pistää äkkiä, kun tuo itse isäntä. Juhannusneidokki lähtenyt liikkeelle. Pallo mä taakse. Vaan taakse, kun ei tiedä mistä yllätetään. Oi, en mä tätä Pekkaa kanssa kalaa. Moro. Moro. Oi, Ei että. Ihana. Nähtykää vähän aikaa. Ihana nähdä sua. Joo. Oi, Että se onkas aina yhtä komea. ihana. Joo, teillä on neidoilla ja toi rekisteri on tässä sattunut nyt mukaan laikaan, mutta... Ei meillä ole semmoista ollut ikänä. Joo, ei ole ikään ollut, joo. Meille kuultiin, että nyt pitää vasta niinku katsastaakin. Joo. Toi meillä oikein se rippitodistus meillä on, mutta ei meillä ole mitään muita papereita. Käydäänkö me tulla mukaan nyt kun katsastetaan? Joulukortilla, kun te aina... Joo, sillä me aina. No mikä nyt kirjastokorttia ja kaikkia, mitä siinä. Jätetään tämä tehdä ja mennään No katsastamaan. meiltä tässä mukaan. Nyt mennään katsomaan, no te olette melkein sisälle päässyt. Meille ei ole tätä Oli vaan vähän pieni tuo ovi, koitin kyllä ajaa, mutta ei mahtunut. Joo, mennään nyt kylttiin. Tästä meidän oikein tarvitsisi tämmönen hajukin ottaa pois, vaikka se hyvältä haisee, mutta eikö se haisisi täältä altakin, kun ei saisi tuohon peilin varteella? Ei siinä saa mitään olla. Ei siinäkään mitään, joo. Tässä ei saa mitään roikkua. Joo, ja vihtakin olisi kyllä hyvä, kun se jonnekin muualle, se on tuossa konepellin päällä tuo vihta vähän. Ei me sitä ei me niitä kyllä ota. Joo, Tää tulee vikoja. joo. Ei me sitä vihtaa kyllä saa ottaa. On. Älä ei taltattaa niitä päälle. Oi je. Kuinka nämä nyt meni poisteen? On mennyt pois. Onko valot pois? Joo, ei saa, kun sähkö on niin kallista, pitää valoja päälle. Jaa, selvä. Kai me niitä vähän aikaa tuossa voidaan pitää. Älä kauhean kauan. Joo. Joo, kyllä päästöt näyttäisi olevan kohtalaisesti kunnossa, ettei tässä mitään Jaha. niiden osalta, että nyt voi jokukin... Niin, noista kyllä ne voi olla liika korkeat ne öljypäästöt. Onpa ihmeellinen laitos. No. Vaihdoin. Ei mitään hätää.
Vähän vielä jarrujakin vielä katsottais. Kumppakin jarrut saivat. Joo, mutta niin saakin oikein. Emme ole ikänä jarruja käyttänyt, mä päästän aina vaakasta täysillä. Se kas kuluu, jos sitä liikaa jarruttelee, niin taloudellista pitää olla aina. Tässä oli joskus tuo Rannakolan kanssa kontaktisimmat tuolla 8 Oi jumalan tähän. Kyllä menee kaikkeen. Tässä on jotakin numeroa. Älä niin jumalan tähän, kyllä tämä on ihan eläkkeellä ostettu. No niin. Sitten se näitä valoja plimputtaa, kun se sähkö on niin kallista, herra jumala. Kaikki valot paloo. En mä tiedä. Otetaan kohta pois. Sen täytyy jotakin nyt nähdä väkisin. Kun ei tuo vihta nyt vain putolla. Matkan iso pelti. Ja lämmittää. No niin. Jaha. Joko otetaan valot pois sitten, ettei tulla. Ei ruveta pitämään kovin kauan, kun Katajan poski syö koko ajan. Ois pois kaikki. Selvä, nyt olis pois. Joo. Mitä nyt tapahtuu? Nyt täytyis vielä vähän katsoa autoa tuolta alhaalta, että mä nostan sen tonne ylös. Ei kai sä meidän hameitten alle vaan näe. En mä näe, jos lattia on ehjä, niin en mä sitten näe. Niin, mutta kun ei sitä tiedä. Ei sitä tiedä kyllä, joo. Älä se kovin lujaa paukuta sinne. Ei, ootteko te kyytissä? Jotenkin kyllä tää on jännittävää. Selvä. Ei saa sitten ovia aukasta. Ei se ole niinku sentään niille. Samalla rahalla tulee kai kuvia hyöty. Tää on niinku tuomissorana. Tää on vanha juhannus. Viimeinen teet. Onko kiire jo? Kyllä, pikkuhiljaa. Äläistä koskaan. Mun mielestä vielä etsii sinne samaan paikkaan.
saat ilmas, kohta koputellaan. Kannattaa mä rupes keuliinkin, nyt tämä meidän auto. Ajatteletko jäädä tänne? Niin. Ja me tullaan tosta, kun on näin mukavaa, niin katso. Arvastin ja sanoin, että ei niin lähtee. Älä nyt niin lujaa paukuta siellä. Herranjessensa, mitähän monen lekasilla siihen oikein on? Täyttä radua. Nuo miehet kyllä itse usko, kun niille jotakin sanoo. Eikä sen edes tässä koputella. Joo, kyllä nyt kohta lasketaan. Maksaako se näin jotakin erikseen, kun sä nostit meidät tänne ylös? Tuleeko täällä sanoa? Se, mutta nyt ei tarvitse tänä vuonna sitten mennä Särkänniemeen, kun on nää Tivoli-elämykset jo. Tuo kuule tuo, Anna otti meitä rahaa, vaikka me oltiin sun kanssa ihan sovittu, että maksetaan luonnos nyt. Joo, just, ja teillä oli semmonen meininki. Me ollaan ruukataan aina luonnos maksaa, kun vaan on mahdollista. Niin, joo, kyllä. Niin pieni tuo eläke. Joo, tai siinä vaippakulut. Avarattomat senakulut on näin. Että sä nyt herralle pyöriä rupee irrottaa. Juu, kyllä tämmöisellä vähän koitetaan, jos ei sattu siirtyä. Eikä enää nyt tulla muuta kuin tuhoa, vaan tällä reissulla. Katsotaan vähän mitä se, oliko siellä takapenkillä turvaloita kanssa. On siellä. Ei kai sitä sitten tarvinnut sitä. Ei tarvinnut, mutta katsotaan, että oja toimii. Auto toimii. Ihan hyvä. Katsotaan Saima, mitä se nyt tekee. Se pyörittää takarengasta tältä puolella ja katsoo tuolla luupillansa. Hivitä sitä päästä vähän siitä, niin hakeekohan se tuolta sieltä hevosen paskaa tullut pyöriä. Hivitä sitä vähän siitä, että olisi jotain toivoa, että se menisi läpi. Se liekin hakkua tuolla. Täytyykö se vähän kehua? Ette niin kauan ole toivoa, kun on elämää. Niin on. Joo. Rauni ja Kurmarauta. Tämmöisellä hakkaa, niin mikä nimi menee? Ja ihmettiin. Eiköhän siellä paljon asiakkaita. Katso toinen julkiseen, tonne niitten keittiö on jääkaappi. Sitä käyttäjä katso, kun ne koputtelee paikat. Millaisia juhannuksena ollaan tosiaan Nummijärvellä sitten koko juhannus vai? Ollaan jo ollaan tässä autossa. Jaa, te tunkutte auton. Joo. Kyllä se on kertaa. Antaakohan ne luvan nukkua autot siellä ennen alueella? Kyllä ne varmaan antaa. Uudessa voisitteko ottaa tästä nyt välillä yhden mansikan kattoni tuo? Onko teillä komeita mansikoita? Juuri kato tuo. Kiitos, kiitos. Niin ei Joo, paljon ei, vähän joo. vain, mutta että. Kyllä tämä on hyvä auto, että tässä on pohjakin yhtä tiivis kuin pärekopasessa. Jaa, ei hyvä. Onpa hyvä sitten. Täytyy sieltä sähköistä vähän kuluttaa ja katsoa nuo valokki vielä, että ne toimii. Meillä on se takana, että me poltetaan ollenkaan, kun ellineet kaskulampulla. Aina kun ajetaan, niin patterit on vähän halvempia kuin Patterit on halvempia kuin Matajakoski. niin Ellillä on aina se lamppu tuossa. Joo. Ihan hyvin. Kyllä on puhtaat penkit. Kyllä, kyllä toimijasti perikee. Mitä sä teet juhannuksena? Lähtisitkö meidän kanssa? Mitähän tuo emäntä Otetaan se Anna mukaan ja jätetään se johonkin. Ei kai tätä nyt 10 vuoteen taas saatte tulla katsastua. Ja kyllä se sitten sitten taas ainakin. Voi olla. Kasvaa varmaan meille sukallisesti. Joo, kyllä meidän nyt sitten varmaan sitä tarvitsisi vähän Ota ne kuule vielä tästä näin. Kiitos, Ruukra, hyviä mansikoita. Kyllä siinä nyt sitten vähän olisi hommia, että Älä niin jumalan, mitä siinä?
Mitä vikaa siinä nyt oli sitten? No renkaat täytyis laittaa, että renkaat on ihan loppuun kuluneita ja vähän tarvitsisi ihan korjata, kun siinä on sitä ruostevaurio tullut tuonne sinne alustaan ja vaikka ne iskuvaimentimet ja se laite niin hyvältä tuntui tossa, niin kyllä niitäkin tarvitsisi sinne vähän uusia sitten niitä iskuvaimentimet. Älä nyt sano. Joo, Onko siinä mitään ehjää kohtaa? on siinä yksi renkaskin on ihan hyvä, se on se vararenkas takakulma. Se vararengas. Hyvä. Mä menen kyllä pyytään Annalta sitten rahat takaisin, jos ei tämä mennytkään. Se otti meiltä rahaa muija. Eikä se mitään meni läpi, taikka ei me aletaan. Eikö se yölli kumminkin niin, että työ tehtiin, että kuitenkin keksi, että silloin niinku maksu kuuluu se. Ota nyt tuo vie ja katsoin uudestaan vielä sitä valoja vaikka. Ota tänä koko rasia. Kuluu taas sähköä. Ja kiitos. Ota kyllä. Juu, ota kyllä pieni, jos saisit sitä vikalistaa vähän pienellä. Juu, kyllä. Niin ja me kumminkin me ajetaan, vaikkei me sitä läpi menisitkään. Mikä ajetaan? No ei täytyy nyt se vaan ajella vähän sillä kuukauden sisällä käydä näyttämässä. Kyllä sillä nyt ne juhannusjuhlat pääsee sitten kumminkin hoitaa. Joo. Vai tuli siihen nyt semmonen vikalista? Joo. Kyllä. Mä olin ihan varma, että se meni. Jos mä ajan sen tuohon pihalle sitten, niin tehdään vielä ne paperit pihalle. En tiedä, kyllä melkein nyt poru tuli, kun ei läpi mennyt. Ei paskan Marja, tiedätkö sä mitä niitä? Oi veretysti. Tiedätkö mitä? Kauheet vikalista löysi, se luetteli kaikki. Ei oo kuulemma mitään muuta eseitä kuin vararengas tuota. Ja nyt tehdään. Kyllä me lähdetään silti tonne Nummirokkiin tolla. Paperi sitten juu, tässä on nyt ne viat kaikki sitten lueteltu, että ne on siellä. Ai Jumala, mikä vikalista. Joo, siinä on nyt sitten siitä vihrasta alkaen kaikki merkitty ne puutteet mitä siinä oli, että kun se vihtakin tarvitsisi siitä pellin päältä ottaa pois, kun siihen ei saa tommosia Se nyt laitella. antaa noottia mulle. Kauhea vikalista. Joo. Vihrasta No ei lähtien. mitään kuukauden sisällä nyt sitten poikkeetta tässä näyttää ja katsotaan sitten silloin, että olette saanut ne kuntoon. Niin. Ei nekään aina keskustassa käy. Kauhean. Eikä me sitä tuolle tulla näyttää, Ei mitä täytyy. noin kauhean ankara. Täytyy soittaa tänne sitten, että kuka te on seuraavalla kertaa. Joo, hyvä se Kiitos sitten. niin joka Kiitos tapauksessa. ja hauskaa juhannusta. Samoin, kiitos. Turvallista liikenteessä. Joo, kiitoksia. Joo, kiitos. Mennään nyt tää vikalista. Ja sen semmoista. Ei paskan Maria, kun ei se nyt mennyt läpi. Ei niin kauhea vikalista, että siitä Jeesus auta, siinä oli vasta komea juisti jo. Aivan ihana. Lähdetkö sä meidän kanssa Nummijärvelle? En mä oltiin vielä. Mennään ihan vaan sillä, että sä tulet meidän kanssa. Hyvältä katsottu. Vähän aikaa noin. Niin mäkin. Ja meinaan mennä nytkin. Oi. Hyvät joulut! Heippa Ranna!